Niin, tästä se lähtee. Hei, pahoittelut tuota kameran hämärrystä, vähän hämärä täällä jo. Nyt ollaan tässä Luuleo lentokentällä, just auton vie tuohon parkkiin ja sitten lentokentälle ja siitä sitten lähtö. Tosin OSG:n MM-kisojen kisareissu lähtee tästä ja käydään Länsi-Virginiassa tuolla Charlestonissa Amerikassa ja eipä siinä. Viime vuonna olin eka kertaa täällä MM-kisoissa, olin 11 sijoitus silloin. Nyt lähdetään sijoitusta mahdollisesti parantaa ja EM-kisat kävin tuossa pari kuukautta sitten ja siitä viiessi ja tämä vuosi eka vuosi 90 ja semmoista lörpöttelyä tähän, mutta joka tapauksessa sijoituksella nyt ei sinänsä niin väliä, vaikka sitä onkin moni kysely, mutta se on enemmänkin itselle se, että jos antoi kaikkea ja onnistui, niin silloin ei ota niin napissa sitä sijoituksesta, se on mikä se on. Mut joo, tästä nyt Tukholmassa sitten yö yli lentokenttähotellissa ja sitten aamulla siitä kohti Amerikkaa. Ja ensin on vielä Lontoossa vaihto, sitten on vielä jossakin Amerikassa vaihto ja sitten vasta perille. Eli pitkäpäät olisi koko päivän matkustamista. Vähän huonosti saa lentoja, ei oikein saa, pakko ottaa 1-2 vaihtoa ainakin. Ja miksi on Tukholmassa yötä, niin ihan sen takia, että sai huomattavasti edullisemmin kautta ensin tästä Tukholmaa ja sitten siitä lennon eteenpäin. Ja vaikka on yötä hotellissa siinä, niin tietenkin siellä on vähän lisää vaivaa, mutta se oli kumminkin huomattavasti edullisempi. Mut sille hyvä fiilis, turhaat sä niinku mitä ihmeestä lörpötellä sen puolesta, että lähdetäänpä reissuja ja katsotaan mitä tulema tuo tullessaan. Tuossa just söin vähän kanaa. Siinä oli kumminkin suolaa. Ja silleen huomenna sitten onkin ruokavaliossa proteiinijauhetta ja pähkinöitä pääsääntöisesti. Tosi vaikea niin syö, kun huomenna suolat niin tosi minimissään. Käytännössä ei yhtään suolaa, niin tosi vaikea niin mitään semmoista ruokaa löytää, kun oikein tämmöistä lihaakaan ei voi ottaa mukaan, kun se ei oikein säily tuossa yöylikkö. Silleen, niin se on vähän sitä kikkailua, niin suolat monta pähkinät on oikein hyviä. Ja tälleen, mutta hei, lähdetäänpä reissuun. No niin, kello on 4:20 nyt aamulla ja semmonen 6 tuntia vähän huonosti nukuttu tossa tässä näin Tukholmassa ja nyt lähtee lento tuossa sitten kohti Lontoota ja Lontoossa vaihto ja sitten Amerikka yksi vaihto ja sitten perillä Charlestonissa, mutta pitkä päivä 20 tuntia matkustamista tulossa. Mutta lähdetäänpä tästä viieksi lentokentälle, että ehditään ottaa lennon tuosta kiinni ja silleen. Tää on joku Mobu tämmönen Park Hotel tai joku tämmönen tosiaan edullinen joku 450 yö ja ihan siisti tämmönen ja lentokentälle pari kilsaa matkaa ilmanen kyyti tänään, niin ihan suosittelen. Paikan päälle päästy eilen illan yöllä ja eka asia mikä tuli itse aamulla nyt värkkäsi, tämmöset hienot mikit mukaan, että saa hyvää materiaalia tosta tehtyä. Paskan marjat, kun unohtui nuo johot kotiin, ei aina tee mitään, niin ei siinä sitten sen kummempia. Mennään ilmasta ja mennään tällä perusmikrofonilla, toivottavasti nyt saatte äänestä selvää. Ja on sitä ennenkin varmaan saanut, mutta ehkä se olisi parempaa tuo äänenlaatu, jos olisi nuo mikit. Mutta tuossa eilen yöllä puolen yöaikaa ehkä nukkumaan vähän ennen oli tässä perillä. Ja vähän oli rapsakka oloa, sillä koneessa matka nyt meni aika pitkä, mutta ihan hyvin se meni, ei siinä niinku mitään sen puolesta ja on vähän huono, että mitä mä nyt painan. Niin vähän oli vaikea välillä olla, se pieniä lihaskramppeja tulee aina, kun nestettä itselle lähtee kropasta. Vaikka juon paljon nestettä eilen, niin se silti irrottaa nestettä, kun ei sillä ole suoloja kauheasti, mutta se on osa prosessia. Niin joku 92 oli ehkä paino vähän reilu, kun tuli illalla ja nyt aamulla kävi, niin 89.8 oli, eli ollaan niinku vuorokausi nyt liian aikaisin, mutta toisaalta nyt sitten voi tänään vähän rennommin ottaa ja syötä restasta hikoilusta, aika tyytyväinen, että 5 kiloa lähti 3-4 päivään tuossa ilman hikoilua, pelkästään ruokavalio säätämällä. Ja eipä siinä, fiilis on kuitenkin ihan hyvä, matkustaminen suht helppoa, kun ei kauheena syö mitään, mutta kun pähkinöitä ja mitään nyt proteiinijauhetta tuossa ja vettä paljon, niin se on mukavaa, kun ei turvota ja silleen. En nukkunut tosiaan siinä lennoilla, kun ajattelin, että nyt otan tätä jetlagia, täällä on 7 tuntia aikaa ero Suomeen niin taaksepäin. Niin ajattelin, että sitten niin laitan nukkumaan ja saa kunnon yöunet, eli se oli jotakin Suomen aikaa 5 aamulla, eikö 7 se on jo aamulla vissiin. Niin,
Mutta eipä sä silti tullut kuin 6 tuntia unta, että tietenkin se vaikuttaa se aikaero siinä niin paljon. Niin. Mutta silleen, vähän kyllä huomaa, että käy niin kuin hitaalla silleen päästä, sen huomaa, kun varsinkin jos elektrolyytti, tasapaino ja suolat on vähän vähemmällä hetken tässä, niin se huomaa siinä, niin kuin ajatuksen kulussa ehkä eniten. Varmaan tuota mikkiäkin värkkäin saa aika kauan, ja vasta just mulla puuttuu roikat tästä, ja tuosta vähän laiskotti sillä, eikä tässä oikein niin kuin lähellä ole mitään semmoisia kauppoja, Walmartteja tai mitään muita semmoisia isompia, jotenkin pikkuputiikkeja ehkä saattaa olla, mutta Targetti oli tuossa Uber Eatsissä, niin tilasin siitä sitten eväät itselle niin kuin tankkaukseen ja kisapäiville ja silleen. Niin ei tarvitse kärjestä, pitäisi tulla tuossa tunnin sisään tosiaan tuohon ovelle ne tilaukset, niin. Ei tarvitse sitäkään miettiä, kumminkin siinä on niin monta mailia, eikä mulla tässä nyt ole auto eikä mitään, niin Uberilla tuli lentokentältäkin tähän. Vähän oli huonosti kyllä Ubereita saatavilla, mutta vähän pienempi paikka, mutta en ole käynyt edes tuolla ulkona. Uberissa oli niin tummat lasit, että ei nähnyt oikeastaan mitään ulos takapenkiltä edes, että silleen, mutta ihan ehkä vähän yllätti tuo kumminkin tämä kaupungin iso niin kuin, tai niin kuin laajuus sillä tässä Airbnbs tosiaan, ja mitäpä tässä sanomaan, tästä vaikea vielä sanoa mitään. Se Airbnb on hyvä, mutta niin kuin odottaa, että pääsee sen puntarin läpi ja sitten vähän tankkailee ja silleen. Tuossa vähän proteiinijauhoja taas syö ja pähkinöitä aamulla, ja tilasin tosiaan ne evät, niin siinä tulee sitä jauholihaa ja kananmunia, saa vähän sellaista parempaakin ruokaa. Mutta sillä on ihan positiivinen, että paino kumminkin reilassa, ei tarvitse kauhean enää sitä murehtia. Painoista niin kuin murehtia, että se on niin kuin hyvissä aisoissa. Että otin riisit kotoa mukaan, että ei tarvitse täällä miettiä sitä riisiä ostamista sitten. Oli räjähtänyt se paketti tonne kiloriisiä tonne matkalaukun sisään, niin tästä yöllä siivosin tuossa kaikki vaatteet täynnä riisijyviä ja taskut täynnä, mutta semmoista se on. Ja monelta evväitä vähän tuossa. Santeri ja Heli kävi tuossa, Santeri kävi puntarilla hyppään, kun katsekkaamaan painoja. Hyvissä oli alle 80 jo nyt, niin ei probleemaa, mutta ne ostokset tuli tässä, niin kerkesi jo purkaa. Mutta katsotaan mitä tässä on, mitä mä tykkään syyä tankkauksessa ja tälleen. Noniin. Se nyt on kaikenlaista, mutta tärkein ehkä itsellä on tää riisi ja liha. Tää on 7% jauhelihaa. Sitten kisapäivälle on kinkkua, energiajuomaa ja riisin päälle tommoista PPK-kastiketta. Tankkauksen kanssa tämmönen kokosvesisetti. No, tuon otin nytte. Diet saa vähän makuja, siinä ei ollut sodiumia paljon. Kananmunia söin 2 tuosta jo, yhden hajotin. Semmosia. Näitä tänään syön varmaan suurimman osaa. Mitä muu tässä on, niin kisapäivänä tykkään syö niinku patukoita. Nää on ihan Suomesta tuotuja nää. Mut sitten ostin lisää tämmösiä ja no tuota ostin kanssa ja vähän napsin tuota tosta, se on vähän suolaa, low sodium. Ja varmaan niinku tätä, näitä settiä sitten syön kans huomenna iltapalaksi ainakin. Ei ollut paakeleita, niin piti ottaa tommosta leipää ja banaania kisapäivälle. Ja sitten on sipsejä vielä tosta illaksi. Ja täällä on Powerade ja vettä. Ja 2 pakettia toi noita Powerade, vaikka tilasin vaan yhden. Tietenkin joutuu molemmat maksaa, mutta no se meni nyt noin. Kyllä elektrolyyttijauhetta mulla on tuolla itselläkin, mutta on tässä onneksi hiilaria tässä Powerade-isä, niin sitä saa kans. Ja totta kai hunajaa kisapäivänä, jos ei mikään muu maistu, ja muutama energiakeeli ja suola. Et kisapäivänä tykkää oikein mitään patukoita syö, mitään riisi tai semmoisia mä oon joskus kokeillut, mutta en oo enää niitä viime aikoina oikein syönyt. Että tommonen ehkä voi leipää voisi tehdä ja tommonen niinku suolainen patukat on hyviä ja hunaa ja se saattaa olla kisapäivänä oikein jännittää, niin siinä oikein maistukaan mikään ja silleen. Mutta tuo riisi on ollut hyvä tankkauksessa itselle ja saattanut sekoittaa riisiä ja jauhelihaa, just barbecue kastiketta ja sitten ottanut myös illalla totta kai niinku ehkä laittaa hunajaa ja riisiä ja tai sitten mansikkahilloa, jotakin tämmöstä. Tai sitten makiaa vähän saanut
Ja kans sitten sipsit ollu itellä viimeinen ehkä illalla joku takosipsi. Mä en tiedä, oliko näissä nyt kauheena rasvaa. Mut kuitenkin semmonen vähän saa painetta sillä enemmän kuin pelkällä puhtaalla ruualla, mutta kyllä mä 98% niin puhtaasti kuitenkin sen syö. Mut siinäpä nuo eväät, mitä tuli tilattua, ja se nyt vielä vähän vesitankkausta, ja sittenpä se alkaa olemaan niinkö, tiedä mitä mä oon sanomassa. Erittäin hyvää huomenta. Täällä on kello nyt puntaria aamu ja kello on joku 8:03 se on nyt aamulla. Panin saa nukkuu niin perua aikaisten. Otin riskin, että herään näin aikaisten. Enää heräsin näin aikaisten. Panin nukkuu varmaan joskus 5-6 välissä paikallista aikaa illalla. Väsytti niin paljon ja mä tiesin, että viime yönä kun mä laitan puolen aikaa nukkuun, niin mä sanon nukuttu, niin mä että nyt parempi saada jotakin unta ees. Niin. Kyllä mä nyt syön 8-9 tuntia sain nukuttua ja nyt se loppui se uni sitten ja pitää illalla sitten valvoa vähän pitempään, kun saa vähän tankatakin, niin kyllä mä tiedän, että se uni ihan edellä maistuu, nyt kun on tyhjä maha, niin sen kortisolit muutenkin ja tietty ressi päällä tässä, niin ei se oikein väsytä samalla lailla aamuista alkaa muutenkin herää ja muutenkin tuo uni tämmöistä katkonaista, mutta ihan jees, niin. Nyt vaan täytyy kärvistellä se 7 tuntia ennen puntaria. Olo on kyllä ihan hyvää, mutta on se vähän heikko sentäkin silleen, että kai vähän nälättää. Paino varmaan aika, mä en saa ollut tietenkään alhaalla se on, mutta se on, mä veikkaan, että se on alhaalla. Mä käyn tsekkaamaan ihan just jo. No ei sen loppupeensa niin kauhean alhaalla. Mä ajattelin, että se olisi ollut 88. Mutta toisaalta se vielä kuivuu tästä ja on kumminkin vielä, virtsa oli vielä semmoista, ei se nyt kauhean tummaa ollut mitenkään, että se on semmoista vähän kirkasta jopa, että eilen lopetin juomisen tuossa vuorokausi sitten, eikö 12 tuntia sitten lopettanut juomisen vasta ja siihen asti join niin kuin tosi paljon. Että niin kuin jano ei oo eikä mitään, nälkä ainoastaan ja totta kai vähän heikko olo, kun elektrolyyttitasapaino on vähän sekaisin, mutta tuossa kokeilin mennä sinne varmaan 9 pintaan. Puntarille aamulla, se 10 puntari alkaa, mutta sillä pääsi ensimmäisten joukkoon, niin olisi hyvä, että pääsi heti sitten puntarista ohi, niin sitten pääsi tankkailee, kun se on 400 kilpailijaa, josta suurin osa on kuitenkin painoluokkaurheilijoita painoluokissa. Niin tietää, että siellä on jonoa sitten todennäköisesti, mutta semmoinen. Mä tsekkaan vielä tuon painon muutama eri paikassa tässä, että se alusta ei vaikuta, että on se varmasti tuo on. Tämä parista tarmaa mustaakseni yli, mitä yleensä, eikö ali? Eikö yli? Eli se oli, jos ei oleta, että se on nyt joku 89,5 maksimissa, eli puoli kiloa kestää juua kautta syö jotakin, mutta en mä tietenkään niin paljon viitti, mutta pikkusen vettä jos siemailee ja jotakin vähän syö, niin olokin vähän sillä niin kuin helpottaa. Mutta semmonen juttu, niin hei, käympä tuossa katsoa toisella alustalla vielä ja sitten chillaillaan sinne lähemmäs 9 asti. No niin, nyt ollaan tässä kisapaikalla puntari selätetty. Tässä 9.4 näytti itselle sukat ja bokserit jalassa. Ja tuossa nyt vähän tällä lineitä ollaan hypistetty puntarin jälkeen ja katsottu näitä. Eikä se ole ihan mitään, tuo laatikko tuntuu tosi hyvältä punneruksia. Tuo sirkuskässari ihan jäätävän kokoinen, niin se on hirveän paksu ja tuommoinen iso. Vähän outo tuossa olkapäällä. Merkkari tuntuu ihan ok. Keinu aika pahasti, kun se painopiste on suoraan siinä alhaalla, niin se heiluu vähän, mutta muuten ihan jees. Ja mitäpä tuossa muuta? Dinnistons oli tosi siistit ja kehikko oli tosi raskas, nostettiin sitä, mutta kahvat tuntui hyvältä. Oli aika ohkaiset, niin se on tosi hyvä homma siinä mielessä. Ja
ei kai muuten kaikki näyttää ihan fiksulta ja hyvältä. Ja täällä on ihan vähän meininkiä. Neste 2-3 litraa juonut tässä ja kohta vähän enemmän syömään tuossa banaania ja semmoista jo syönyt. Niin ihan hyvä fiilis ja tälle. Kello on 4 iltapäivällä tai päivästä nyt täällä. No, sä nyt on tullut tankkailtua vähän, aika hyvinkin jo tullut syötyä, että se on jännä, ettei tullut vielä virtsa kuitenkaan läpi, vaikka yleensä tulee aika nopea itselle, eikä aamulla olisi ollut kusi silloin kauhean tummaa, ja nyt kyllä vähän vessattaa jo, että voisi tullakin tai tuleekin, mutta sillä yleensä itsellä tulee aika nopea, mutta tavallaan se on, mä itsekin puhunut, että pitäisi juoda nestettä niin kauan, että tulee ensin virtsa läpi, mutta ei sitä niin kuin välttämättä, se on ehkä tärkeämpää, että se on kumminkin sitten, kun se tulee, niin se on semmoista kirkasta, että se ei ole semmoista niin kuin aivan tumman väristä, että silleen se, mutta se tavallaan, että jos se niin kuin ei tuu läpi, niin silloinhan se tarkoittaa, että se on johonkin mennyt ja imeytynyt, se on ihan hyvä kuitenkin siinä mielessä, että on löytänyt ehkä paikkansa niin sanotusti se neste, kun nestetyssä puntarijäläkin on niin kuin kaikista tärkeintä niin sanotusti, mutta nyt on tässä syönyt tosiaan riisiä ja jauhelihaa, mutta ihan rehellisesti sanottuna nyt ei maistu oikein tuo riisi. Ei yhtään ihan sen takia, kun se tuli ensinnäkin tuommoista hirveätä puuroa. Mä aamulla keitin ennen puntaria sen, niin se jotenkin ällöttää, kun tässä syö hirveätä määriä se puuron riisi. Mutta olen sitä 2 annosta syönyt ehkä jotain kuivapainona 200 grammaa, ehkä 300 maksimissa. Ja sitten muutamia näitä leipiä tässä syönyt. Sitten leipää ja pannut siihen vähän maapähkinävoita ja hilloa vähän väliin. Silläpä se oikeastaan nyt on menty. Kaloreita tai mitään en niin laske. Tää Powerade ja Gatoradea on juonut kuitenkin. Sitäkin tulee jonkun verran hiilareita. Sokereita hänen pääsääntöisesti on, mutta kuitenkin. Banaani. Semmosta settiä. Ihan perussettiä. Maha on kyllä täynnä, mutta kyllä se sitä vetää ja imeytyy. Että tossa pitää vielä jotain kuitenkin saada vielä syötyä. Syötyä silleen. Kisapaikka tosiaan tsekaattu. Se sirkuskässäri oli kyllä jäätävä. Mä en ole varma tuleeko se meille. Mä aloin just tässä vähän miettimään uudestaan, että voiko se olla, että se tulee sitten niille isoimmille miehille. Me tehtiin vaan päätelmä siitä hetkessä, että miehille tulee tuo iso ja naisille tuo pieni, se oli 2 eri kokosta. Mutta meillä on aika tuo kisainfo tuossa 2 tunnin päästä, niin silloin se leviää varmasti, miten se menee. Mutta muuten välille tuntui hyvältä. Siellä oli takaa backstageilläkin oli sitten vähän hypistelin tämmöisiä hiekkasäkkiä, mitkä tuli siellä lastaukseen, niin 90 semmoista pallohiekkasäkkiä vähän kokeili. Ei tullut paha, ei ollut edes paha sillä liukas, kun piru se oli. Ja sitten kans se husavelli tai semmoinen, se ei ole husavelli ihan, mutta semmoisen muotoinen. Tosi kapia se oli, mutta se ei ollut kuin 90, mitä kokkelin kans siinä. Joo, se oli kans 90, molemmat oli 200 paunaa. Niin se oli vähän semmoinen aika liukas kaveri, semmoinen mato, mutta se oli, meille tuli vähän isompi, meille tuli se 300 paunaa, niin se on sitten vähän leviämpi ja silleen se on ehkä vähän helpompi. Ei se varmaan helpompi ole, mutta niinkö, erilainen nostaa ehkä, sanotaanko tällä tavalla. Kisavälineet on pakattu tuohon matkalaukkuun nytten valmiiksi, evästä vähän pakattu siihen huomiseksi kisaeväitä. Ajattelin aamulla tehdä noita muutaman leivän vielä mukaan sinne. Eipä siinä muuta, ihan hyvä fiilis. Totta kai, kun hiilareita saanut, aika tökkönen olo tulee olemaan. 2 päivää ollut kuitenkin niitä ilman, 3 päivää vähällä hiilareilla niin sanotusti. Niin vähän tökkönen olo, mutta tosiaan aamullahan mä söin ennen puntaria kuitenkin vähän, mutta se nyt ei kauheena imeydy, kun mä juon 2 desiä nestettä maksimissaan. Se oli kumminkin vähän suolaa, mä tein 1,5 desiä semmoisen elektrolyyttijauhe tosi tiiviisti, suolaa panin tosi paljon siihen, eli tähän vaan helikatin pahan makuusta juomaan. Ja sitten panin siihen vielä Powerade, kaajoin siihen sen desin tosiaan, sen setin ja huutasin naamaan, niin krampit lähti pois. Mulla tuli niitä nykimisiä, semmoisia, kun tosi kuiva kroppa menee, niin ne lähti heti niin pois, ei ollut enää sitten niitä. Se on niin positiivinen, niin kuin jo ennen puntaria. Mutta puntarille menteessä niin ihan tosi hyvä fiilis, ihan normaali melkein fiilis. Elämä helpompia semmoisia 5 kiloa, kun sitä lähti painoa ehkä vähän enemmänkin, jopa 5,5. Huomenna ei vielä jännitä, mutta jos alkaa miettiä niitä lajeja, niin totta kai niin jännittää. Voisin muutama sanoa, että lajeista vielä sanoa, että jos alkaa miettiä lajeja, niin itsellä alkaa ainakin silloin niin jännittää. Ne kisaat niin enemmän. Ja varsinkin se ykköslaji, kun se on se punnerusysteemi, se on oikeastaan näitä karsintalajeista. Tai oikeastaan kaikista lajeista, jos mä tekisin kaikki 6 lajia.
Mä voin tähän laittaa joku videopätkä nyt tietystä lajista. Se ykköslaji on se punnerusyhdistelmä, kakkoslaji on sitten se kehikon kanta ja Dinni Stones, kolmoslaji on sitten se maastavetolätteri, neloslaji on sitten se yhdistelmälaji, jossa kannetaan ne säkit ja vedetään reki reppuselässä. Vitoslaji on hiekkasäkin heitto, kutoslaji on sitten niin kuin atlaskivet. Niistä kaikista eniten ehkä ressaa, jos pitäisi tehdä kaikki lait, ne kaksi viimeistä on finaalilait, niin en tiedä vielä, että pääsen niitä tekemään, mutta niin se punnerus ehdottomasti eniten ehkä niin kuin ressaa, kun mä tiedän, että mun on mahdollisuus saada se läpi. Mä oon 50-50 sen saanut läpi reeneissä niillä kisapainoilla. Kisavälineet on vähän eri, ne voi olla joko hyvä tai sitten ne voi olla huonommat, ei voi vielä tietää. Niin siinä tietävästi siinä hetkessä sitten, niin se on vähän sillä 50-50, että onnistuuko vai ei. Ja jos mä onnistun siinä vielä hyvään aikaan, niin mä tiedän, että mä oon varmasti aika kovilla, koska hyvin moni ei varmasti tule saamaan sitä läpi, ainakin uskon. Että voin yllättyä ja kaikki saa sen läpi, tai suuri osa saa, mutta epäilee vahvasti niin sanotusti. Mutta sen näkee sitten huomenna. Sitä sitten kakkoslaji, se kehikko, sitä vähän kokeilin tuossa nosti ja Santeri kans nosti sitä ja videota näin, että karhukin oli testannut sitä. Niin se vaikuttaa vähän sillain epästabiililta. Mäkin huomasin sen, kun mä nostin, että miten tää lähtee niin tälleen ja että se niin kuin, ei oikein noussut niin kuin suoraan tai niin kuin, että se jotenkin kaniitti. Tietenkin sitä mä oon pohtinut, että joku voi kommentoida, joka on fiksummin, että sä annat normaaleita farmareita, niin se on painopiste kumminkin aika kaukana, näin suurissa massasta niin näin kaukana. Niin vaikka saat kahvasta takkaa tai eestä kiinni, niin se reagoi kumminkin aika vähän siihen asentoon. Mutta tuolta, kun se on tämmönen iso kehikko, yli 200 kiloa, olisi 200 kiloa tyhjänä, niin nostaa keskeltä, niin se lähtee niinkö tosi helposti niinkö tekemään tämmöistä liikettä. Ja mä en taas tiedä, että sehän ei haittaa se vähän raahaa maata vaikka perää. Mutta se voi olla sitten rangaistava kisassa, en tiedä, koska eihän niinku merkkariakkaan saa liuuttaa. Se näkee sitä kisainfossa. Niin tuntuu, että se tos ei ole niinku oikein tasapainossa siinä mielessä. Tai sitten se, että joku muu siinä on niin herkkä. En tiedä, tässä insinöörinä itse tietää se, että et mistä se johtuu. Että se tuntuu siltä, että se niinku helposti keikkaa. Ehkä se johtuu sitä paljon massaa niinku siinä keskellä versus se, että farmareissa on niinku kauhean kaukana. Kyllä menee vähän jaaritteluksi, mutta joku jaksaa katsoa, niin kova homma. Sitten kolmos. Laji maastavetolätteri, se on ehkä tulee olemaan, jos miettii näitä kaikkia kuutta lajia, niin se mun toiseksi huonoin todennäköisesti. En tiedä, se voi mennä ihan peru hyvin, jos on helpot vetotangot ja kulkee hyvin, niin se voi olla, että mä saan jopa niin kuin 4 tankoa, sen 3.20kin ylös. Jos en sitä 3.06 saa, niin sitten totta kai on iso pettymys, mutta sen näkee sitten. 3.20 jos tulee, niin se on aivan mahtavaa niin kuin erävoitto itselle. Sitä viimeistä mä en ole sillä toivoa siihen laittanut, koska se on 3.35 ja puoli muistaakseni. Jos 3.5 on PR ollut sillä, tietenkin en ollut silloin täysin palautunut, oli ollut viikko sitten kova veto, mutta kuitenkin ei ollut paras vetopäivä silloin, mutta tämä on vaan perusteluja, mutta on se niin iso hyppy omasta PR:stä ja vielä 4 raskasta nostua ennen sitä. Aika mahdoton, jos se ihmeen tapahdu. Pitää tietää myös omat rajat. Sitten neloslaji. Tosiaan se kannattaa 2 hiekkasäkkiä ensin, vähän liukkaa tuntuneen. Ei nyt paha, kyllä mä uskon, että mä varmaan saan ne, mutta se kelkka, mikä vei tämän takaperin taakse, niin itse asiassa oli kyllä aika heviin näköinen siinä kisapaikalla, katoin sitä, näytti kyllä aika jämerältä niin kuin setiltä. Ja huomenta. Aika hikinen yö, totta kai kun syönyt paljon, kuulee äänikin vähän painoksissa. Mutta ihan hyvin tuntuu, että meni tankkaus. Kroppa näyttää kyllä ihan eriltä kuin eilen tai aamulla, niin se pitääkin paljon nesteisemmältä. Mut joo, ja naama on vähän turvoksissa. Tässä vähän kävin kylmässä suihkussa aamulla. Ehkä joku puoli minuutti. Niin kylmääkö sitä nyt tuli, ettei sitä kauhean kylmää ollut, mutta oli se semmonen, että ei sitä halunnut olla kuitenkaan. Mä oon huomannut sen, että se laskee sitä turvotusta, jos on nesteinen kroppa. Ja sitten kans herättää ruokahalua ihan hyvin ainakin itsellä tuommoinen kylmä suihku. Ja sitten tulee hyvä olo. Se ei haittaa sille mun mielestä kisa-aamuna. Ja näin. Mut joo, ja sitten kans vähän käsiä liotin tuossa kylmässä astiassa. Että se vähän turvotus laskee, vähän on turvoksissa sormet. Tänä on otelain, niin sen huomaa. Vähän on sillä nesteinen, mutta onneksi se ei ole. On kapiat kahvat, niin ei pitäisi olla varmaan sitten ongelmaa siinä siltikään.
No niin, all set, set and go, ready to go. Matkalaukku mukaan, sillä on hyvä kantaa reenikamaa. Se on 600 metriä kävelymatkaa tonne kisapaikalle. Nyt on tämänkin kameran mukaan. Söin vielä yhdessä tossa, joku 6. Tai mä oon tänne aamuun varmaan syönyt 10 maapähkinävoileipää. Mut se imee nyt hyvin ja olo niinku tulee esimerkiksi tosi semmoseksi vahvaksi, ja se tuntuu, että se löytää oikean paikan nyt, kun se on ensin tyhjentänyt kropaa ja sitten kun sen tankaa, niin se imeytyy hyvin. Mutta nyt on saa juomat mukana, veet on mukana, reenikammat on mukana, kaikki on mukana, niin lähdetäänpä tonne kisapaikalle. No niin, nyt ollaan siellä kisapaikalla ja kello on jotain 8.20, eli tuossa tunti 20 minuuttia lähtee naisilla. Tai varmaan se on ilmeisesti joku aloitusseremonia ensin, onko se joku semmonen, että käskettiin lippu ottaa mukaan, niin varmaan joku semmoinen, että urheilijat menee tuohon etualalle tai jotain semmoista, ja se on nyt tässä ensin ja ei varmaan, todennäköisesti en tiedä. Mutta joo, täällä on aika porukkaa ja ihan hyvin näkyy tuollakin, istuu jo tuolla. Tuolla ilmeisesti ollaan niinku urheilijat ja tuonne mennään niinku seisoon, mistä tullaan sitten lavalle, mutta tuolla takana on sitten niinku lämpärialue, niin voidaan käydä katsoa vielä se. Täällä on ihan täys rähinä päällä, vissiin viimeistä katsoo korkeuksia tuossa ja säätää niitä. Ja ei kai, siinä voisin käydä itsekin melkein vielä varmistaa se oman korkeuden, nyt kun se jo liikaa hälinää, niin käydä mittaan sen, kun nyt on mittakin mukana tuossa, niin käydä vielä varmistaa sen, että on varmasti oikein, mutta semmonen homma, niin lähdetäänpä katsomaan. Joo, tuossa tää kässäriä käytin pari kertaa olalla. Mulla on punnerusotin kyynärlämppärin kanssa, tuolla vähän tuntumaa, kun eilen ei pääs kokeilemaan kyynärlämppärin kanssa. Niin se tuntuu. Ihan hyvin tuo asettu. Pitää vaan laittaa nyt kaksi käsiä päällekkäin. Tuo kahava on niin lyhyt, ettei saa peräkkäin. Yleensä mä oon laittanut peräkkäin ne kahavaan kädet. Nyt pitää laittaa toinen toisen alle. Se on ainoa, mikä muuttaa vähän tekniikkaa. Muutaman noston kehikolla tein. Katoin, että mihin kohtaan pitää kädet laittaa, että se ei lähde kippaan tai tälleen. Aika keskelle pitää laittaa. Ei kestä laittaa taakse. Yleensä mä oon laittanut pikkusen taakse kädet. Se lähtee heti nokka näin. Ei kestä niinkö laittaa tänne taakse, vaan pitää olla ihan tässä keskellä. Joku paristaa kiloa painaa tyhjänä tuo kehikko, niin sitten kauheasti tyynyt rehkiä, mutta muutamia nostoja otin tuossa. Niin aika hienot nämä kiveet kanssa tässä. Tänne alas tulee sitten levypainoa. No painaa varmaan joku 40 tyhjänä. Ja tosiaan tämmöset Terperuksen dinnikahvat tulee sinne alle. Ja täällä on sitten näitä heittosäkkejä myös. Noita mä en oo kokeillutkaan, mutta tarvii näin kokeilla. Se leke hommahan tuo. Lavat, millä ne vetää sitä takaperin, niin aika massiivista. Varmaan painaa tyhjänä jo. En minä tiedä. Toistuttaa kiloa. Varmaan 50-100 kiloa ainakin. Aika jämerää. Kumminkin. Mut useampi millistä. Umpi jöötiä. Kyllä se ainakin mahtuu hyvin nuo säkit sitten, että tässä on sen kanssa tätä ongelma. No niin, täällähän on tuttuja. Santeri, terve. Morjesta, morjesta. Millä fiiliksellä? Ihan hyvillä fiiliksillä. Tässä nyt odotellaan omaa vuoroa ja lämmittelyä ja vielä aloitettu edes. Aika rennoissa tunnelmissa täytyy vielä olla. Että joo, miten ensimmäiset tämmöiset ulkomaankisat Amerikassa, mikä fiilis niistä? Yllättävän hyvä. Kyllä niinku, no tietysti matka oli pitkä tänne, mutta sitten kun nyt on löydetty kaikki paikat ja ollaan täällä kisapaikoilla valmiina aloittelemaan, niin nyt alkaa olemaan semmoinen, että tämä ihan oikeasti on nyt tapahtumassa. Että joo. mikä on fiilis tuosta ekasta lajista? Ihan siedettävä fiilis, sanotaanko näin. Tanko pitäisi olla ihan näppärä ja kässäri oli aika ilkein kokoinen ja muotoinen, mutta kyllä se siitä. Katsotaan miten se lähtee. Ja sit, jos se toi kässäri tulee ylös, niin kaikki peli vaan merkkarissa ja katsotaan, jos se tulisi sieltä hyvänä bonuksena sinne vielä. Et on aika ilkeät painot meidän sarjassa jo. Että Miten, mikä fiilis muista karsintalajeista? Siinähän ne otetaan sitten sillä lailla, kun pääsee lämmittelemään, niin tietää, että miten se kisasuoritus sitten sen mukaan menee. Just näin.
kyllä se kehikko on aika häijyn painoinen kanssa, mutta kyllä se siitä kannetaan vaan. Eihän siinä muuta ole. Näin, kiinni ja menokset. Isot tsemppiä. Yes, kiitoksia. I'm sure, but some folks here are as well. The ladies. Four full lanes. 175 pounds each. Come on, go, ladies. 40 plus class making her way. Garvin now at 175 pounds on her. Successfully on element number 3. 192 pounds in the yoke. 10 seconds remain. I came in and told her off. 10 seconds left. Come on. Seconds left. Number 4 from Jersey, Channel Islands, Ivan Murphy. Yeah, I expected it. And I'm one of the lost ones. 245 pounds on the bar. Yeah, sorry. Let's go! Big scoop. Come on, Robin! Get up! Well done! He's on the 141 pound dumbbell. Chalk down. Oh, Murphy with his man Peter, good pass. So, yes. In lane number 2. Yes. Oh, you need to know that. Oh, I'm cheering. 67 seconds remain. Is this like Brad Bain? Unless you showed up. In lane number 2 from the United States, Nick O'Hare. In lane number 3 from Thailand, Yanni Rantanen. Magnus Berg. Yanni! In the United States, Luke Sonnenbrenner. I saw her log and I had that here from Benedict Bench, you know, isn't it? Yeah. But she's more than 155 aircraft. 265 pounds on the barbell. Yeah. And the first to the down call. What hit are you? Huh? 171 on the barbell. Champagne, good. Rathman with the down call. Here comes O'Hare. Good lift. And 302 pounds on the aerial. Oh wait, no. Athletes have unlimited tickets. They have 20 seconds left on the clock. Champagne successful on the block. He moves. 10 seconds. 105. No niin, eka laji takana. Ihan ok fiilis siinä mielessä, ihan ok. Ei se nyt mennyt aivan surkeasti mennyt kuitenkaan, että se merkkari yllätti niin moneen kaverin tuossa se vaikeus sen kanssa ja silleen, että se oli nyt ihan sekuntipeliä. Käytännössä niin kuin sijaat 5-25 tyyliin tai 30kin jopa, niin kuin ihan sekuntipeli, sanotaan 3-4-5 sekunnin sisällä. Tai ihan muutaman sekunnin siellä suurin saa porukasta. Että teillä oli se strategia tuohon, kun mä näin, että merkkari on niin vaikeaa monelle, että semmoiset kaverit, jotka piti olla ihan helppo se, niin ei saanut. Niin mun strategia oli se, että mä niinku päätin sen siinä hetkessä, että ennen kuin meni siihen lavalle, että tehdään silleen nyt, että otetaan niinku ne kaksi ensimmäistä suht rauhassa. Ja sitten se merkkari varmasti, koska merkkari tulee, niin on iso piste tulossa, mutta se nyt ei tullut ja ei se ollut kyllä lähelläkään ihan rehellisiä olla. Että tuossa lämppäreissä otin 125 kiloa, että se oli eri merkkari, niin se oli ihan kuin tyhjää, että sitä ei voinut verratakaan tuohon merkkariin, mikä oli tuossa lavalla, niin ei voinut verratakaan siihen, että se oli kyllä ihan erilainen punnerta, se oli niin
olisiko sen voinut saada, niin olisi varmaan, jos sillä olisi päässyt ottaa muutaman lämpäri ja testin etukäteen sillä samalla merkkarilla, niin olisi se varmasti voinut tulla, mutta sille ei se sen takia ehkä tullut, kun ei semmoista mitään tuntumaan. Ei ole oppinut lukemaan sitä merkkaria. Jos sitten on turhaa, ei saisi olla yhden ylempänä ja hakea se painopiste oikeasti sinne keskelle, kun se nyt ei ollut keskellä ja sille se epäonnistui, koska jos se vähänkin lähti niijaan johonkin suuntaan näin, niin vaakasuunnassa, niin se kaatui heti. Heittämästä tosiaan ihan tyytyväinen kuitenkin siihen siinä mielessä, että meni sillä strategialla mikä niin oli ja se piti ja se oli se mihin se riitti ja se riitti tuohon tällä kertaa ja kaikki on kuitenkin vielä auki, että tässä on vielä lajeja tulossa, että ei se niin peli ole missään nimessä menetetty ja sillä niin sen puolesta, että ihan hyviä lajeja tulossa ja siihen merkkariin mulla olisi ollut mitään jakoa sitä saahan periaatteessa. Kyllä sen tunsi. Sitten no vaan saahan niin keskelle se punnerus, lähtee se voima siellä niin suoraan ylös, niin se olisi voinut sitten tulla. Se ei niinku voimasta jäänyt kiinni, että ehkä se nyt vähän niinku sitä tekniikasta jäi kiinni. No onko se voimaa vai tekniikkaa, niin no jos voima olisi ihan pirusti, niin tulee sitten olisi tullut, mutta kun sitä ei nyt ole niin pirusti, joo, mutta kuitenkin. Ollaan ihan tyytyväisiä, että just saa söi vähän evästä, söi vähän liikaakin. Tuli maha vähän kipieksi, söi joku 7-8-10 myslipatukkaa. Nämä ehkä ihan 10-8 myslipatukkaa, 4 maapähkinävoileipää ja sitten meni vielä tuohon Chick-fileen ja hakiin sieltä hamppariateriaa, niin söi vielä senkin tuohon päälle. Oli hirveän nälkä ennen kuin meni tuohon lavalle. Niin. Nyt se vähän imeytyy, niin pääsee kohta lämmittelemään. Kyllä. Hyvä. Sinne ne virittää talvaa jo. Oh yeah, let's go! Nice! She's moving! Good job! Closing the gap on right now. Who wants it? Back to those double stones. Come on! The big deal looking to finish across that line. It's Carhu. It's Ula. Carhu's already in the lane. Ula's got a grip on these now. Who's more comfortable with these nickel stones banging on their thighs? Come trying on. To hold on to 180 pounds. Stay in one hand, 150 pounds. Stay with it. It's Carhu. Stay Ula. With it. Ula's got just the slightest lead now. So is it, I don't know if we can move faster than that kind of hour on track. Pause, 110.
Niin, nyt on toinen laji tehty ja kello aika paljon, se alkaa olla varmaan kohta jo 9 tuota niin paikallista aikaa, eli päivä on mennyt aika paljon. Just tuossa tilasi Uberilla eväästä, kun tosiaan täällähän ei ole niinkö Bolttia tai semmoista, vaan tommonen Uber Eats. Kaupassa tilasin huomisessa kisaeväitä tohon kämpälle ja kävelin vähän tässä ja teipata päällä. Et sä, onks tää niin kylmä nyt ees olopopeleissa? Täällä on varmaan joku 10 astetta tai jotakin. Vähän jäähyttelen sää fiilikseen, koska ei nimittäin mennyt kovin hyvin se viimeinen laji. En tiedä sijoitusta, en oo pystynyt vielä edes kattoon sitä. Kympässä ei suoraan niin paljon. Mutta tää on sää sporttia, tää on sitä urheilua niin parhaimmillaan niin sanotusti. Sillä tavalla, että mitä sä ehkä oppinut itse, niin tavallaan käsittelen tämmösiä niin pettymyksiä. Että alkuun ne oli ehkä aika voimakkaita silloin pari vuotta sitten, kun aloitti tämän homman. Mutta nyt sillä niin joo, kyllähän se ärsyttää silleen, mutta toisaalta mä oon aina sanonut, että ei kukaan ole tullut epäonnistumaan näihin kisoihin ja silti antaa sillä hetkessä kaikkensa ja se riittää mihin se riittää ja tällä kertaa se riitti siihen, että käsi nahat revesi kädestä ja se jäi niinku siihen ja on tossa ollut jotakin ongelmaa ton oikean käen kanssa viime aikoina. Jotenkin se liittyy varmaan hermostoon tai hermoihin, koska se jotenkin kadonnut niinku oikea käsi on mennyt niinku voimatasossa vasemman niin kuin alle tietyssä liikkeessä, mikä on niin kuin itsellä ollut vähän ihmeellistä, se on aina dominoinut kuitenkin niin paljon. Mutta se on niin kuin selvityksen kohteena vielä. Ja oteen voima on yksi niistä, joka on niin kuin heikentynyt siinä, että vasen käsi on nykyään paljon parempi siinä. Et se on harvinaista mulle, että vasen käsi niin pitää paremmin kuin oikea. Nyt se piti ja oikea ei pitänyt ja se oli tommonen sitten. Eli se kehikko tuli sen 7-6 metriä ja vielä puotti sitä painoa meille 305 kiloa siinä. Ja mä ajattelin, että nyt mennään niinku kovaa päätyä. Ja no ei menty. Kaupungilla on vähän enemmän viiliskettä nyt perjantaina. Siinä mielessä pettymys, koska on aika niinku 99% varma, että finaalipaikka meni siinä, mutta se meni sitten siinä ja ensi vuonna todennäköisesti uudestaan toivottavasti katsotaan vielä. Ensin teki karsiutua ja ainahan se on halu niin kuin näyttää niin kuin nälkä kasvaa syödessä, mutta on se vielä huominen päivä siihen täyslataukseen, niin kuin periksi ollaan annettu ja tehdään niin kovaa suoritus huomenna kuin mahdollista vaan ja silleen. Nyt vaan vähän ruokaa ja vaikka ei kyllä vielä nälätä yhtään, mutta vähän ruokaa ja sitten vaan unta ja huomiseen päivään ja huomenna on paras panos ja se nähdään sitten. Mut semmonen on niin tämä homma ja tää on sitä urheilua ja onhan se montakin hyvää kisaa lukio pohjalla, mutta nyt väliin tulee sitten tämmönenkin. Ei se mitään, jatketaanpa eteenpäin. Niin, uusi päivä nyt on herätty viimeiseen, todennäköisesti viimeiseen kisapäivään, jos ei tässä jotakin ihmeen tapaavia päässä finaaliin. Käytännössä pitäisi kyllä itsensä niin täysin ylittää ja muitten vähän niin epäonnistuu, koska mä tiedän omat rajat, varsinkin maastavedossa. Yhdistelmälaji voi mennä hyvin, en tiedä sitä, sitten voi mennä penki alle, niin kuin mä luulin, että menee tuo kehikkokin hyvin, mutta ei se mennyt hyvin, kaikki on mahdollista. Pitää vielä pakata nuo reenikamaat, tuosta kello on 7:50 ja mä varmaan 8 pintaan lähellä ja sitten ne teippaa mun käen siellä. Mä en ole tehnyt sen nyt mitään, yleensä mä olisin leikannut ton irtarepaaleen irti, mutta ja sanoi, että elää leikkaa, se varmaan leikkaa siellä sitten sen käijän ja laittaa sen teippiin, niin pitää vähän katsoa siinä maveessa, että pystyykö tekemään ristiotteella. Et kipuahan varmasti niin kestää,
silloin kun pilli viheletään, niin se unohtuu se kipu, mutta se, että pitääkö se, siinä on semmoinen teippiä siinä kädessä, niin pitääkö se ote sitten ristiottaa, niin pitää vähän katsoa, vai pitääkö mennä kaikki sitten remmeillä ne maveet. Mutta sen katsotaan siinä hetkessä tai lämpäreissä, miten se tuntuu, mutta nyt pannaan kimpsuskampsut kasaan ja varmistetaan, että kaikki on mukana ja tuota niin lähdetään sitten kisapaikalle. Tuossa aamupalaksi söin ihan perus taas setit, eli leipää söin ja yhden bannuskumpanin hunajaa siihen pilskoin ja panin hunajaa päälle ja paahoin ne, ja sitten vetiin vielä maapähkinä voi hilloleipiä. Olisinko mä yhtiä syönyt jopa 8 varmaan leipää, olisiko 10 jopa, en tiedä. Sillä nyt sopivasti maastunut, ei liian täynnä. Sitten noita Krispy Kreme, mäpä näytän näitä, eikö Rice Krispies. Se puhuu se nutritionin valmentaja siellä, että nämä on niinku parhaimpia, mitä kisapäivänä voi syödä. Sitten mä katsoin nämä makrot, niin onhan aika hyviä. Nämä on niin käytännössä riisimuroja, jossa on vaahtokarkki, tämmöistä jotakin mäsmää liitetty niinku yhteen. Ja mä en tiedä, saako näitä Suomesta mistään, mutta se on kumminkin sokeria, ei ole vähän alle puolet ilmeisesti, että siinä on kumminkin sitä riiseäkin ihan hyvin, niin. Hyvä setti siinä mielessä, niin mä otan hyvä popsia sitten kisapäivänä. Niin, nyt ollaan täällä lämpärialueella. Täällä tosiaan on tää Kapukin tanko tämmönen. Tossa tosiaan pohin sitä, että kestääkö ottaa ristiotteella, se on käsi teipissä, niin täällä onneksi lämpärialueella on tämmönen yksi samanlainen tanko kuin tuolla lavalla on, niin tuota pitää kokea lämpäriä tosiaan, miltä tuo tuntuu tuo. Siinä on tosi karhia tuo kahva, ihan niinku juustoraastin tai tuo karhennus, niin mä uskon, että se voi pitää, mutta pitää testaa vielä se, kun saa ton käden teippiä, niin se tuntuu sitten lämpärissä, mutta Aivan jees. Ihan hyvä, että lämpärialueelta löytyy kuitenkin samanlaisia tankoja kuin kisalavalta niin sanotusti. On täällä paljon muitakin, mutta semmonen. Siellä tonnessa on mun alarannut suksutat. Kokeiliks sille ikään tuolle? Oh, really? Oh, maybe 3 points on that. 3 points. 4 points. Yeah. Yeah. 35. Clark's setup is deliberate, but his pulls are fast. Howell over in lane number 4, now with 9675.
Here comes Clark. Joo, tuo kuvasta ja hyvin tämäisiä fiilistä. Keuhkoissa tuntuu vielä kivasta. Joo, ei riittänyt finaali. Se ei tullut yllätyksenä, mutta tuota... Niin, mitäpä sanomaan tuosta... Mä oon vähän sillä yllättynyt. En ehkä niinkään omasta suorituksesta, vaan siitä, että... Kuinka moni kaveri jäi ulkopuolelle, jota mä oletin, että tulee niinku voittaa esimerkiksi koko kisaa niinku tyyliin. Ja niinku useampi niinku ennakkosuosikkina pidetty henkilö kanssa jäi ulkopuolelle. Ja sitten semmosia kavereita nousi, joista ikinä kuulukkaan niinku finaaliin. Tai niinku ei ehkä pitänyt sillä niinku ehkä haastajina niinku mistä podiumin tai muista paikoista. Niin on kyllä yllättynyt siinä mielessä. Mistä se voi johtua, niin en mä tiedä. Syytähän voi olla monta. Tai sitten on niin elekatin kovia kaverita niin sanotusti. Mutta omiin suorituksiin tällä päivältä on ihan ok tyytyväinen. Ihan ok tyytyväinen siinä mielessä. Meni ihan hyvin. Ei siinä niinku mitään kämmejä tullut. Ja veto meni niin kuin suunnittelin. Ja tuo viimeinen laji meni niin kuin suunnittelin. Aina olisi voinut tehdä muutamia muutoksia. Vedossa olisi voinut pikkusen nopeampaa ottaa sen 306. Tuossa vikallisessa aleissa olisi pikkusen voinut kiristää enemmän ruuvia. Olin niin varovainen sen, niiden säkkien kanssa, kun laitoin sille lavetille. Kun ne sanoo meille siinä ennen kuin mentiin, että jos hajotatte säkin. Kun sinne 4 säkkiä ei ole hajonnut, kun on nakkas sinne lavalle sen. Ja se tuota niin repiää se säkki, niin se on nollatulos. Tietenkin ne ehkä pelotteli sillä, mutta kuitenkin. Sillä mä vähän niin kuin jäin katsoa, se varmasti ei osu mihinkään, mä tiedän. Niin siinä ehkä meni muutama sekunti, mutta ei siinä mitään. Sitten kun lähin hakkeessa toista säkkiä siitä, niin olin ehkä vähän varovainen sen kanssa. Jotenkin myös tasapaino mennä, kun lähdin siihen ja nostaa se säkkiä, niin halusin varmasti kuitenkin saada sen sylliin. Mutta nämä on niitä jossitteluja niin sanotusti, mutta sillänsä ihan tyytyväinen tämän päivän suorituksiin. Tosi sekuntipeliähän se oli niin monille miehen kohdalla taas sen 40-45 sekunnin välissä oli tosi paljon miehiä pikkusen sen alle. Mutta joo, kyllä se tuntui keuhkoissa, mutta ihan mukava laji siinä mielessä ja silleen. Mutta joo, eipä sitä mitään sanomaan, että siinä mielessä vähän niin kuin, mä en nyt sano, että pettynyt oon. Ehkä niihin ekapäivän suorituksiin joo. Että jos se kehikko olisi mennyt eri tavalla, niin tilanne voisi olla nytkin ihan eri. Koska oletin, että mä tuun vetämään sen helposti maaliin sellainen. Mutta se nyt ei riittänyt. Se oli kyllä varmasti yli sen 305 kiloa, mitä siinä sanottiin. Että se on kun puotti vielä meistä painoa, niin kyllä se oli enemmän. Mutta näpit ei pitänyt, että se on vieläkin tuo... Tänä päivänä teki tämä vähän vaikutti. Tämä käsi on se aika ilkeän näköinen teki nyt vielä, mutta se tuota... Eipä sitä on se aika turvokseksi laittaa tälle nyrkki, niin se ei oikein mene kunnolla kiinni sen tunteen, mutta eipä se annettu haitata. Siihen laitettiin aamulla tosiaan ne teipit, mutta mä ajattelin ihan samaa ja otin pois ne teipit, että ei ainakaan jää sitä kiinni se ristiote, että se luistaa, niin mä otin ne teipit pois ja sanoin, että jos sattuu kätteen, niin sitten... Tai että jos se pahenee, niin se pahenee, tosta ensin enää mitään menetettävää on niin sanotusti. Kunhan se vaan aukeaa voi ja verta, niin ei se auennu ja tälleen. Eihän sitä kisahetkeä etenkään huomaa, että sattuuko sen kuinka paljon. Tietenkin vähän sattuu, mutta silleen. Mutta silleen ihan niinku tyytyväinen kuitenkin siihen.
siihen, mutta sen siitä vähän yllätti, että niinku useampi kaveri jäi niinku ulkopuolelle, joten mä oletin, että tulee niinku jopa voittaa koko kisaa. Niinku. Esimerkiksi tämä australialainen kaveri jäi ulkopuolelle, Nico Heer jäi ulkopuolelle, Derek Owens jäi ulkopuolelle. Vitsi, varmasti, häntä varmasti ärsyttää, kun se kaatui sinne ennen maalia siinä vikassa lajissa perseelle, ja se ei päässyt sitten ylös, sitä ei oikein mitenkään, se on tosi vaan repun kautta, kelat on hapua niin vaikea, niin mä osaan kuvitella sen tunteen. Se menetti sen takia sen finaalipaikan todennäköisesti, kun samalla pisteellä Olli Clarkin kanssa, ja se kumpi voittaa vikalain, niin pääsi finaaliin, niin kuin Olli voitti sen ajansa, niin se kyllä sapettaa varmasti, voin kuvitella. Mutta eipä siinä, se ei ole muuta kuin tuota leukan rintaa tai leukan ylös, miten he sanotaan, ja kohti seuraavia kisoja, jotka ehkä saattaa olla jo tuossa Skotlannissa, eikö Irlannissa, silloin maaliskuun loppupuolella, katsotaan nyt sitä. Ja sille vähän on tyhjä olo tietenkin nyt, kun kauden päätöskisaa ja ei oikein mennyt niin kuin suunnittelin niin sanotusti homma. Niin ainahan se vähän silleen mietityt, että mitäs sitten. Että miten sitä nyt niin kuin näin kävi. No siinä kävi sitten näin. Joskus se käy näin ja tästä se nälkä vaan niin kuin kasvaa. Ja kyllä mä tiedän, että ei tää tule olemaan helppo vuosi 90 niin kuin eka vuonna niin sanotusti. Ja silleen. Omaan epäonnistumisen sulatteleva kisaaja tekisi, niin tilasin tommosen 20-tuumaisen pizzan varmaan neljällä lihalla tuohon ja alan saada ruokailemaan kohta ja en tiedä, katsoisiko teki elokuvaa ja laittaisi nukkua. Varmaan ehkä huomenna katsoa finaalia. Siinäpä se. Mut kiitos kaikille, jotka on kannustanut. Kiitos yhteistyökumppaneille. Oli taas kiva reissu. Kiva reissu ja kaikki on eteenpäin, jotka mahdollistaa tätä yhteistyötä tosiaan. Töissä tässä on vielä käytävä, että voi harrastella. Se on niinku fakta. Mä tässä koen katoa, että milloin mun pizza tulee. Tässä tulee ihan justissa tuohon ovelle. Niin, sillä lailla. Kiitos kaikille tsempeistä. Ja, vähän on yllättynyt. Vähän on pettynyt. Mutta toisaalta mä oon helpottunut. Voisiko sanoa sillä tavalla.